Moi, eli mä oon nyt täällä laiturilla, tämmöisessä suomalaisessa mökissä. Eli mä halusin näyttää teille, minkälainen on suomalainen mökkielämä. Aika monilla suomalaisilla perheillä on tämmönen kesämökki. Ja tullaan tänne kesäisin lomalle. Tänne, nää on yleensä rakennettu tänne metsään, yleensä niinku joko meren tai jonkunlaisen lammen tai järven rannalle. Eli kun täällä on, mä sanoisin, että melkein aina on sauna. Tai niin kuin kesämökeissä on melkein aina sauna. Eli tänne tullaan viettää aikaa ja olla luonnossa. Ja sitten täällä saunotaan ja uidaan. Niin kuin veneillään, kun täällä on, mun takana on yksi vene. Grillaillaan, syödään, luetaan elämästä. Otetaan vähän pausee ja tullaan tänne. To relax, rentoutumaan. Onhan tuolla tosi monta paikkaa, niin kuin jos googlaat niin kuin jotain mökki, vuokraus. Niin täältähän Suomessa löytyy tosi monta paikkaa, missä voi vuokrata mökkejä viikoksi tai ihan miten pitkäksi aikaa vaan. Ja voit ihan itsekin tulla tänne rentoutumaan, jos olette joskus Suomessa vierailulla. On siis nyt täällä vierashuoneessa, eli tää pikku mökki täällä alhaalla veden vieressä, eli tuolla on toi vesi. Tän seinän toisella puolella on tää sauna, ja se on tämmönen, en mä tiedä onko se joku tulisauna, eli siellä käytetään oikeita puita, eli näitä puita käytetään saunan lämmityksessä, ja se sauna on tossa. Mennään saunasta tota polkua pitkin tonne järvelle uimaan. Näissä mökeissähän on yleensä tämmöiset ulko-WC:t. En mä tiedä, ulkohuussi. Okei, eli nyt mä meen tuonne saunaan ja mä meen vähän uimaan. Eli oikeastaan kun menee ekaa kertaa uimaan kesällä, niin sitä kutsutaan, tai se on semmoinen saying, että heitetään talviturkki. So, heittää is to throw. Talviturkki is like winter fur, so it's kind of like shedding your winter fur, I guess. Yes, and that's what they call, you know, the first time you go swimming in a year. Eli mä en ole oikeastaan muistaakseni käynyt uimassa kertaakaan vielä tänä kesänä. Eli nyt on elokuun ensimmäinen päivä ja mä en ole vieläkään käynyt uimassa tänä kesänä. Et katsotaan nyt, jos uskallan mennä sinne. Joo. Mm. Mä en tiedä miten hyvin tää näkyy, koska täällä ei nyt oo mitään valoja, mutta tää on tää sauna. Okei, tuolla saunassa oli melkein 70 astetta Celsiusta, eli nyt kun on tarpeeksi kuuma, niin mä nyt kävelen tänne alas järvelle vähän uimaan. Tuli jo vähän kylmä, mua pelottaa. Mä en yhtään tykkää kylmästä vedestä, niin... Katsotaan nyt. Hui kauheeta. Okei, okay, be brave. Ei olla rohkeita nyt. 1, 2, 3. It's so cold, oh my god. Oh, it's so cold, okay. I hope you guys appreciate this. Okei, okay, mennään vielä uudestaan. 1, 2, 3. Okei, okay, nyt toi viitti. Oh my god, I'm honestly such a wuss. Where's my Finnish sisu when I need it? Oh my god.
Nyt siis mennään nopeasti takas tonne saunaan. Eli tossa on toi sauna. Sitten tossa on toi... mikä se oli? Toi vierashuone, jossa mä nukun. Sitten tuolla on joku pieni paja. Joo, anteeksi, että mä tässä koko ajan valitan. Mä tiedän, että mä oon tämmönen huge wuss. Like, actually, when it comes to... sorry. Siis kun kyseessä on ulkona uinti, eli meressä tai järvessä, jossain, mikä ei ole poreallas, niin mä oon tämmönen kauheen nynny. Mä yritän olla valittamatta enää, mutta oikeesti mulle tulee kylmä tosi helposti. Ehkä mun rauta on joskus ollut vähän matala, mutta yleensä se on ollut ihan normaali, että syy on pelkästään mun and my wussiness. Mut joo, nyt mä menen toista kertaa, eli talviturkki on nyt heitetty ja nyt mennään toiselle kierrokselle. Mennään. Let's go. Mä kerroin teille, että mä oon kauheinen. No okei, nyt mennään takas saunaan nopeesti. Voi ei. Valo on nyt parempi. Eli tää oli mun aito suomalainen mökki uintikokemus. Eli tämmöstä se kesämökkeily on. Saunataan, uidaan ja ollaan luonnossa. This is called a kärpässieni. They're poisonous, so don't eat them. This one's like perfect. Kaikki näkee, että mä haen mustikoita täältä. Oho, lehti tuli mukaan. Iso osa. Nää itikat kyllä täällä surisee korvan vieressä. Mut muuten kauhean rauhallista täällä. Ai! Taas toi tuli korvaan. Hyi. Mut joo, tosi kaunista täällä. Ja rauhallista.